Tervehdys arvoisat katsojat ja mukavaa tiistai-iltaa. Kai tätä illaksi voidaan sanoa jo tässä kohtaa. Katsotaan vielä, että nuo äänet kuuluu. Oi. Joo, täytyy hetki odottaa. Tässä on taas viivettä kohtuullisen paljon, mutta odotellaan. Niin, tämä toki teillekään näin virkkoisi enää mullekaan. Siinä mielessä. Pitkä on viive kyllä. Kyllähän täältä kuun pinnalta tietysti viive on vähän pitempi kuin jostain toisaalta, mutta nyt se tuntuisi toimivan. Eli tosiaan mukavaa tiistaita ja tässä kulutellaan vähän aikaa ja näin päin pois. Sen verran voi paljastaa, arvoisat katsojat, että tuli pelattua tänään 5 eurolla jääkiekkopeleihin ja otteluun Ässät HPK. Sijoitin 5 euroa ja arvatkaapa mitä mä pelasin, kumpaa pelasin, mitä veikkaatte. Ässät HPK tänään ja 5 euroa pistin panostusta. Eli jotain tuli nyt sitten pelattu. Ai. No näitä nyt ei vielä tarvitse. No ehkä niitä tarvii. Hyvin aavemainen kuva tässä on, kun tämä vie pää ympärillä tuollainen vaalea heiluutas. Joo, tosiaan tiistai-päivä ja tänään tuli sitten aamusta käytyä kuntosalilla ja noin tunnin reeni mä tein olkapäitä ja rintaa, jalkoja kävelin. Sitten mä tein vähän käsipainon hauissa, tuommoista perinteistä, vähän sitä sun tätä ja vähän tota. Noin tunnin reeni oli ihan hyvä kyllä. Mutta mitään vetoja mä en vielä, sille huomenna mä ajattelin, jos mä menen salille tai ylihuomenna mä teen vetoja. Ehkä se on sitten sen aika. Mutta kivalta tuntui taas olla salilla, voi hitto sentään. Eikä tuosta ole kuitenkaan 3 viikkoa, kun mä oon viimeksi ollut, mutta tuntuu, että en ole ikinä käynyt salilla. On se kyllä mielenkiintoista. Mutta kyllä se siitä taas lähtee pikkuhiljaa. Mut miellyttävää oli, ja tuo aamu oikeastaan oli ihan hyvä, jos miettii, että nyt tähän aikaan pitäisi lähteä, niin en mä kyllä viittisi lähteä. Periaatteessa munhan pitäisi olla maanantain lähteä, mutta vähän laiskuisesti. Laiskuus se välillä tekee tämmöisiä kivoja juttuja. Eli tänään nyt vaan on sitten jääkiekkoa tuossa ja mä jonkun leffan taas katon varmaan illalla. Mä oon tuossa YouTubea kattonut ajankuluksi, mutta kyllä sekin alkaa puulta maistua hyvin nopeasti. Että omalla tavalla noita YouTube ehdottaa, jos mä laitan niinku siihen haku ja se ehdottaa videoita, niin se ehdottaa aika paljon samoja videoita koko ajan, mitä mä en ole aikaisemminkaan katsonut. Ja sitten se ehdottaa semmoisia, mitä mä olen jo katsonut. Mitään semmoista niinku, sanotaanko kunkkuehdotusta YouTube ei kyllä laita. Se on kyllä omituista. Ennen se mun mielestä antoi semmoisia kaiken näköisiä mielenkiintoisia juttuja. Eli nyt täytyy olla varovainen mitä katsoo. Jos mä katson niin vaikka lätynpaiston videon, niin seuraava kerran kun mä laitan siihen kotiin ja pistän YouTubeen laittaa, se näyttää 50 lätynpaiston videoa. YouTube ei jotenkin ymmärrä sitä, että jos mä katson lätynpaiston videon ajankuluksi, niin mä haluan niitä varmaan 50 samanlaista katsoa. Ja aihepiirit on monessa muussakin sama. Että yleensä mä tykkään katsoa eri aihepiirejä, mutta tämmöistä tekoäly on. Toi on täysin älytön toi tekoäly mun mielestä. Juomana tässä on erittäin hyvin sanottu tietää, mitä tässä on juomana. Eihän sitä tarvitse selittää sen kummemmin. Joo. Tämä on vähän semmoinen, sanotaanko, jonkinasteinen väliviikko tässä keväällä. Että nythän tämä viikko pitäisi olla plussan puolella, mutta tämä kaikin puolin on vähän tämmöinen väliviikko.
väliviikko. Ehkä tässä on toi kuntosalihommien alkuun saaminen se pääasia. Ei tässä oikein mitään sen kummempaa tapahdu. Että sen takia tämä on nimettikin tylsää tiistaita, että kun ei tässä ole mitään tapahtunut ja tuskin tapahtuukaan. Että ajankuluksi tässä vaan tämäkin pyörii. Eli jos jossain näkyy parempia videoita, niin menkää ihmeessä sinne. Ei tässä kannata roikkua, ei täällä tapahdu mitään. Vaan tässä höpöttelen vaan. Ja Joki Samppa paikalla, jos olet, kun siellä oli se onnettomuus Ähtäristä, niin toivotaan, että et ollut mukana siinä onnettomuudessa. Mutta kaiken kaikkiaan, kun katsoo maailmankirjoja, niin kyllä ne sekaisin on. Elämmekö me lopun aikoja nyt? Olisiko se näin sitten kuitenkin? Vaikka mä mietin kolmatta maailmansotaa, ettei niitä ikinä tule, ettei ihminen niin tyhmä ole, mutta kyllä se vaan sitten taitaa kuitenkin olla. Me emme tiedä, vaikka esihistoriassa on tapahtunut jo vastaavia maailmanloppuja. Ei voi tietää vaikka 1 000 000 vuotta sitten, mutta joo, yleensä historia toistaa itseään. Että voihan se olla nyt sama juttu. Mä katsoin tuossa semmoisia videoita, kun YouTube ehdotti niistä taas, kun jotkut on niin kuin kokenut eläneensä aikaisemmin, niin on ne vähän lapsellisia videoita kyllä. Siinä on liian monta muuttujaa. Ja aina kun puhutaan uudesti syntymästä, niin se on kumma juttu, vaikka sä olisit niin kuin sama mitä tekisit nykypäivässä, niin aina sä oot edellisessä elämässä ollut joku kuninkaallinen tai joku prinsessa tai prinssi tai joku valtion päämies tai joku vastaava. Mitenhän se nyt näin sitten olisi aina, että entisessä elämässä ollaan jotain suuruuksia ja nyt ollaan ihan taviksia. Ja tuossakin ohjelmassa, kun mä katsoin, niin siinä sanottiin tämä sama fraasi, että yleensä näin. Mutta sitten tämä nainen, joka väitti etänsä aikaisemmin Egyptissä, niin hän oli sitten joku niin kuin siellä hovissa asuja tai mikä tämä nyt onkin. Niin ongelma oli se, että hän oli Faaraolle kuitenkin saanut lapsen. Kukaan ei ole edellisessä elämässä ollut orjana Egyptissä rakentamassa pyramideja tai 30-luvulla kaupan kassana tai muuta. No aina jotain poliittisesti tai muuten tärkeää. Piipari, että onko tylsää? No ei nyt oikeastaan Piiparinen tylsääkään ole. Mä laitoin tämän ajankuluksi vaan tässä. Ei mulla kyllä tylsää sinänsä ole. Eli mä mietin vaan tässä, kun tässä on muutama. Mulla meinaa Piiparinen pyykit pesussa tuolla. Mä kävin saunassa ja pistin kalsongit pesuun, niin omalla tavalla odotan, että pyykkikone hoitaa työnsä, niin pistän kuivumaan. Ei tässä nyt sinänsä tylsää ole. Mutta laitoin kuitenkin tuo jääkiekkoon HPK-voitolle 5, että katsotaan miten se tuo tullessaan. Mutta ei tässä nyt muuten erityisen tylsää. Kevät tulee kohisten. Onko Piiparisella tylsää? Ai Piiparisella on tylsää, okei. Mä katsoin noita sakkipelejä tuossa vähän ja kyllä mulla kaiken näköistä pikku jutskaa. Mulla on paljon suunnitelmia, mutta ei pääse vielä aloittaa, että ei tässä sen puolesta tylsää kyllä. Ei voi näin kyllä sanoa. Mä oon tuossa mennyt hyvissä ajoin nukkuu jo ennen 10 ja herännyt aamuna reippaana, niin ei ole oikeastaan, ei ole kyllä voisi sanoa tylsää tällä hetkellä. Mutta huomenna uusi päivä, huomenna voi olla niin saatana tylsä. Tosin mä epäilen kyllä, että menen huomenkin kuntosalille aamusta nöyrtyttämään itteeni. Siitä se päivä lähtee kivasti käyntiin. Eikö se ole Piiparinen kumma juttu, kun miettii, että ihmiset haluaa elää ikuisesti ja että elämä jatkuu ja eletään 100 vuotta ja Ari Korva kuulemma elää tuhansia vuosia, niin hän on kertonut. Eikö se ole merkillinen juttu, että kun ihmisellä nykyelämässäkin
ne niin sanotusti tappaa aikaa tai niillä on tylsää, vaikka on näin lyhyttä elämä muutenkin. Niin eikö se ole mielenkiintoista, että mitä sitten jos eläisikin 2000 vuotta, niin kyllä se jos piiparissakin peukalot kipeäisi, kun niitä pyörittelisi päivästä toiseen. Että aika on niin suhteellinen käsite kyllä, ajan määritelmä. En mä tiedä, voiko nykyajan ihmisille edes olla tylsää, kun miettii, että on kaikki nämä internetit ja puhelimet ja kaikki muut, televisiorit. Entisaikaanhan ei ollut mitään tommosia. Käpylehmille leikittiin. Toki sitten tuli telkkari 60-luvulla. Jaanaa kiinnostaa tuo teema uudesti syntynyt. Etsin tietoa, miksi minua kiinnostanut kiviset taidaseri näki ja sitten sanoi, että on entisessä elämässä irlantilainen munkki. Eli säkähän et ole ollut ihan tavis siellä edellisessä elämässä. Että aina noissa edellisessä elämässä ihmisistä on ollut jotain niin kuin enemmän kuin tavisjuttuja. Se on se paradoksi tuossa paha. Mutta Jaana, mä oon ajattelen tämän tällä tavalla. Jos puhutaan, että määrätyt asiat kiinnostaa, niin se on siellä geeneissä. Sun esi-isässä on ehkä ollut kivijaltoja tekemässä tai jotain. Se jää sulle geeneihin ja siirtyy sitten monen sukupolvin päähän. Kuten monesti siirtyy tämmöiset taiteelliset ominaisuudet ja kiinnostukset eri asioihin. Ja sehän nopein tapahtuu silloin, että isät ja äidit pelaa jääkiekkoa ja sitten lapset rupeaa pelaamaan. Tai on näyttelijöitä ja lapsista tulee näyttelijä. Mutta kun mennään sitten taaksepäin, niin sun geeneissä voi olla semmoinen kiviaidan rakentaja. Jaana sanoi, että munkki on eräänlainen tavis. No ei munkki kyllä ole tavis. Että munkin täytyy tehdä uskollisuuslupaus ja mennä luostariin ja muuten. Ei se kyllä tavallinen tallaaja tuo munkki ole kuitenkaan. Piiparinen oli 2 yötä sairaalassa. Viihdyitkö Piiparinen? Eikö ne sairaalassa kuitenkin ne sängyt on mun mielestä aika kohtuullisen hyvät, että iltaa vaan kanavalle. Onko kanavalla aikaisempia elämää kokemuksena? Mä muistan muuten, Jaana, tuossa tuli mieleen, kun mä olin pentu joskus aikoinaan, niin mä mietin, että mä olisin väärässä perheessä. Mä ajattelin, että mulla on niin kaksoissiskot, että meitä on vain 3 lasta. Niin meitä oli 7 kakaraa. Niin periaatteessa mä ajattelin pentuna koko ajan, että mä oon väärässä perheessä, että tämä ei ole se oikea perhe. Että kyllä mullakin tämmöinen ajatus on ollut, mutta sehän nyt on ollut vain jotain kolauttanut pääni varmaan jonnekin. Jaanaa kiinnostaa erilainen juttu. Piiparinen haukkuu sairaalan sängyt. Eikö ne ole aika hyvät, kun niissä on kahvat ja sitten pystyt nappia painamalla nousee selkänoja ja sitten jalat saa sieltä välistä työn. Mun mielestä oli kyllä ihan hyvät noin sairaalan sängyt. Ei kyllä mitään voi. Ja lämpötila oli kohtuullisen hyvä. Mä en tiedä sitten, jos sairaalassa olisi lämpötila ollut 18, niin ei niillä peitolla kyllä olisi pärjännyt siellä. Kanavasat ei taida olla, mutta muistan elävästi, kun mut punnittiin neulassa kylmässä kaukalossa ja mua vitutti. Miten tollasen voi muistaa, Kana? Se on kyllä aika paha muistijälki, jos muistaa neuvolassa punnin. Kanavasat ei ole edellistä elävää. Piiparisen patja on huono. Niin, sekin voi olla tietysti. Mulla voi ehkä sattua hyvä patja sitten. Mä olin kyllä sairaalan sänkyyn ihan tyytyväinen. Mä muistan joskus mä oon ollut silleen yön yli sairaalassa, kun mulla oli tuo halvaus tai joku sellainen. Niin mä olin yön yli sairaalassa, niin siellä oli kyllä huono se sänky. Mutta tämä mun mielestä oli kyllä ihan, ja sitten mulla oli ikkunapaikka vielä, että ei voi valittaa. Keskimmäinen paikka olisi ollut huono. Se just onkin erikoista, miten tuolla sen muistan, mutta muistan silti. Niin, se on kyllä outoa. Se on mun ensimmäinen muistijälki on 4-vuotiaana, kun äiti oli pikkuveljeä tekemässä ja niin siellä yläkerrassa oli se mummon turkki, mikä
liikku tuulessa. Tämmöinen muistikuva mulla. 4-vuotiaana. Ei ole sen varhaisempi kyllä. Piipaset ambulanssin sairaan. Oho, siellä on tiukat paikat. Ihme, että ne ottaa vielä jonkun ambulanssin. Eikö se ole nykyisin, että ambulanssin kai pääse enää? Jaansa, että jos osaa maalailla omasta päästään, niin täytyy olla joku töttörö auki ja taven kaikille erilaisuuden. Joo, se on outo juttu toi taiteellisuuskin, että mullakin on sitä, vaikka mä osaa mitään tehdäkään, mutta mulla on kuitenkin semmoista taiteellisuutta. Niin se on vähän outo juttu, mutta sekin on perittyä Vaijahan maalastauluja, että sieltä se varmaan tulee. Piiparisen henken ahdistusta. Morjes vaan Rauta Gunnari ja mitäs tää sanoo? Mee nukkuus. Mitäs tää Kuuko sekoilee tää? Ois Kuuko taas kännissä? Sä oot näköjään aina humalassa, kun sä tänne tuut. Nythän on jumalata tiistai-päivä ja täällä voi olla raittiita ja selviä ihmisiä tänään paikalla. Mutta joo, toi ambulanssi kyllä sit taitaa olla nykyisin semmoinen, että siihen ei niin vaan pääsekään. Eli kattelee noita jotain juttuja, aika vakavia tapauksia, niin ambulanssi ei edes tule. Eli kyllä tämä maailma on mennyt huonoon suuntaan siinäkin. Jollain tavalla se on niin, sanotaanko tämmöistä ihmisiä vähän katsotaan, ne päättäjät niin kuin karjalaumaa, että ei ole nyt niin väliä jos niin on vähän tilanteet. Kyllä tämä maailma on mennyt huonoksi. Mutta on se ollut huonompikin. Eli jos mietitään tuonne, kun lähdetään 1900-luvusta alaspäin, niin silloin on ollut aika pahemmat. Jaana, sä olet Piiparisille Jaana sanoi tsemppiä ja toipumista. Totuusnikkari haluaa kerran Rautari kantasi ufoihin. Eli jos sä tarkoitat tunnistamatonta lentävää esinettä, niin olen mä toki niitä itsekin nähnyt paljon, mutta jos sä tarkoitat ufoilla, että olisi vieras sivilisaatio maapallolla, niin siihen mä en kyllä usko. Eli kyllä me nähdään tunnistamatta. Välillä katsoo, että joku hyönteinenkin lentää tai muutama. Nyt se ei välttämättä ole tunnistamaton lentävä esine, mutta hyönteinen kuitenkin. Mutta kyllä tuo taivaalla välillä näkyy semmoisia juttuja, mitä ei tunnista, mutta jos sä tarkoitat vierasta sivilisaatiota, niin en usko kyllä siihen juttuun. Eli humanoideihin ja ulkoavaruudesta tuleviin vieraisiin olioihin en usko kyllä. Mutta eipä se mun uskosta ole kiinni. Viime sä oot aina ottaneet mut kyytiin. Sä oot tuttu, sulla on kausikortti siihen ambulanssiin. Leiman vaan lätkäsee ja työntää sut sisään. Viisat iltaa, mainoksia tulee paljon. Joo, YouTube laittaa itse noin mainokset. Ja nythän toukokuussa YouTube tekee, että se laittaa vanhoinkin videon mainokset niin kuin automaattisesti. Että nämähän on YouTubelle tärkeitä nämä mainokset. Jaana sanoi, että Uudessa on totuus avoin mieli. Ja totuusnikkarissa sanoi, että alienuvot on totta. Mäpä perustelen sulle kohta tuon mun sanomani. Jos ajatellaan sillä tavalla, että ihmisillä on jollain tavalla semmoinen käsitys, kun ihminenhän on joku 2 miljoonaa vuotta vanha eläinlaji, ja maapallo onko se nyt 4 miljardia vuotta, 4,5 miljardia vuotta, niin jollain tavalla ihmisillä on semmoinen käsitys, että tai jollain ihmisillä on semmoinen käsitys, että tuolla jossain, tuolla selän takana, niin siellä täytyy olla pitemmälle kehittynyt sivilisaatio. Ja mä taas itse en näe sille mitään perustetta, miksi siellä olisi pitemmälle kehittynyt. Siellähän voi olla, että siellä on tommosia jotain öttiäisiä ja mönkiäisiä menee jossain, mutta ei mun mielestä ole mitään näyttöä siitä, että siellä pitäisi olla pitemmälle kehittynyttä elämää. Et se on tässä se mun juttu, että maapallo saattaa olla niin kuin pidimmälle kehittynyt älyllinen
paikkaa. Sekin on täysin mahdollista. Et sen takia nuo ufot ei oikein mulle uppoa. Ensin pitäisi löytää älyllisempää elämää. Aapeli uskoo 100%, on nähnyt lentäviä lauteja. Ihan hyvä Mia kuuluu. Tänään pääsin jo punttisalille aamusta ja tunnin hyvä reeni ja hyvää ruokaa. Ja oikeastaan menee aika kivasti. Pesen tässä, jos kävin saunassa ja nyt pesen kalsonkeja tuolla ja paitoja tuolla pyykkikoneessa. Niin eihän tässä mitään. Pidän lähetyksen tässä ja sitten heitän pyykit kuivuu. Sitten mä katson jonkun leffan varmaan tuolta. Toki nythän mä Mia jännitän kun mä pelasin että HPK voittaa ässät, niin vitosella pelasin. Totuus sanoi, että niin on 200 000 vuotta vanha. Mun mielestä ihminen lajina oli 2 miljoonaa vuotta, mutta en ole ihan varma. 0 sinne tai tänne. Piiperinen ei tykkää mainoksista. Aapeli Kekinen kerro. Niin, Aapeli voi kertoa, jos haluaa. Anna mennä vaan Aapeli, jos siltä tuntuu. Ari-Pekka Siverunen, että näitä vielä teet. Itse syövästi olen selviä, nyt ei enää kuin yksi parkinsa, sen kanssa selvitään ja pärjätä. Joo, tsemppi Ari-Pekalle. Niin. Kyllähän mä näitä lähetyksiä teen, mä oon mitenkään lopettamassa. Päinvastoin, mulla on paljon suunnitelmia, mutta tässä on nyt ollut vähän muuta projektia. Kanava saati joskus näin isän taivaalla jonkun lentojen jutun paikalla 10 minuutin katselin, sitten näihin kiirtoille katselin, niin lähti alus liikkuu. Nyt kanava tarkkana, kun sanoit näit jonkun ja sitten sä sanot lähti alus liikkuun. Että tässä on nyt semmoinen tietty ajatusmaailma. Totuusnikkari sanoi, että silloin johtaja Georgi Bush vanhempi kiesi Jimmy Carterin julkimasta salaisen UFO-kansiossa, kuinka selität Rautarunen tänne. No noihan on noita jenkkijuttuja, eipä mun tarvi niitä selittää. Ne itse selittävät ne, eihän mun tarvi siihen. Mä kerron vaan oman näkemykseni tästä, että en mä tiedä mitä. Eihän meistä kukaan tiedä oikeasti noita sian kansioita. Nythän niin muuten toi Donald Trump on halunnut, että tämän Kennedyn murhan arkistot kaivetaan esille, mutta sitä me ei tiedä, kerrotaanko siellä kaikki kuitenkaan. Kato psykopistin jäsenviestin, elämä vähän mysteeri, ei aina tiedä mihin se johtaa ja mitä se on. On se elämähän on mysteeri, mä siitä kyllä, siinä mä olen samaa mieltä. Eli tuossa Esko Valtaaho esimerkiksi puhuu siitä, että olemmeko me edes olemassa. Että sitäkin on vaikea todistaa, että me ollaan olemassa. Aapi soitti 2008 yöllä kaveri Ylimäen parokkiin röökillä, katsoin taivaan 2 kiiltävää optiikki, näytti sormella kaverin, niin tuli meidän korkealle silmi edessä kieppuen Aapeli. Olitko selvin päin Aapeli? Tämä kysytään vain sen takia, että tarkennetaan. Nikkari sanoi, että homo sapiens on 300 000 vuotta. Varmaan fossiilit ja tunnistettu homo sapiens löydetty Marokosta 300 000 vuotta sitten. Joo, mä en muista. Mun mielestä se oli 2 miljoonaa vuotta se laji, mutta 1 0 saattaa siinä olla mulla liikaa, mutta nähdään näin. Joo. Mutta jos miettii niin kuin maapallon ikää verrattuna, ei se ole yhtään mitään toi 200 000 vuotta tai 2 miljoonaa. Aapesassa on jännä, ne 2 väestaltin parve ikään kuin tahalteen näyttäytyy. Totuusnikkari kysyy, että kuka näkee kännissä näkyjä. No esimerkiksi absintin juojat ovat hyvinkin kertoneet värikkäitä kertomuksia. Eli Aapeli oli 100% selviä. Okei, no niin. Tämä mä haluaisin vaan tarkistaa. Että kanava miettii, että joku vaan pelaa Simsia, mä alan pelinappula. Mutta kanava, ollaanko me oikeasti olemassa edes? Miten sen todistaa? Miten sen todentaa? Ei mitenkään. Se on mahdotonta todentaa. Aapelit molemmat muistaa ihan samanlaisena sen kokemuksen. No toihan on vielä vahvempi sitten juttu, että mikä sitten on ollutkin. Jaana sanoi, että tämä on UFO-lähetys, jees. Ai niin kuin täällä oli tämä taustakin tämmöinen. Tämä oli kyllä sattumaan. Että
Joo, mitäs mehua mä join äsken? Erittäin hyvin sanottu, sähän sen tiedät. Totuus sanoi, että Aapeli kävi ihan harvinainen selvinpäin, ei sarkasmia. Nyt muuten Aapelille tässä sanotaan ja monelle muullekin, jotka on nähnyt omaa. Mua vituttaa, mä en ole nähnyt mitään ufoja, enkä mitään kummituksia, mitään selittämätöntä. Mä oon joskus aikoinaan pelannut piritismiikin ja on ollut mustaa raamattua ja olen manannut henkiä, niin perkele ikinä en ole nähnyt mitään. Tämä on mielenkiintoista. Miksi en mä ole mitään nähnyt, eikä ufot siepannut, ei ole mitään tämmöisiä juttuja. Eikä niitä väkisin viitti rupea keksimäänkään, mutta ei ole mitään yliluonnollisia tapahtumia kyllä. Ei tule äkkipäitä mieleen. Jotain sattumuksia toki on ollut, mutta ei mitään semmoista niin kuin Aapeli on nähnyt lentäviä esineitä nenä edes tai mitään muuta. Niin en kyllä muista, että olisi ollut. Syko sanoi, että pitäisi olla karhunkainen lähteä tutkimusmatkaan avaruuden sisimpään. Niin, mutta millä ne sitten ne tulokset pistäisi tänne takaisin, että eihän me tiedettäisi, mitä se karhunkainen näkisi ja kokisi, ja kun menee tarpeeksi pitkälle, niin sehän jää sitten mysteeriksi. Kanavassa en mä ainakaan ole olemassa, mä oon vaan kanava, niin. Jaana on kuullut kummituksen askeleet, mutta kummituksethan leijailee, Jaana. Miten helvetti sä oot voinut askeleet kuulla? Mun mielestä kummituksethan leijailee seinien läpi ja pitkin, eikä niistä mitään ääntä lähde. Jään sanoi, että eikös Fajasmaan kirkkoalttarin taulu vasta, joo maalas joo, mutta eihän se liity millään tavalla yliluonnolliseen kyllä. Alttaritaulu maalas kyllä, semmoisen iso joo. Jeesus Getsemaniassa. Aapeli sanoi, että en tiedä miksi näyttäytyy, onko siihen jokin syy. Niin. Tänään mä olen pelannut, että HPK voittaa ässät, niin jos se voittaa, niin onko mä nähnyt yliluonnollisen näyn vai? Sanois nyt Psyko, miten käy? Eli onko mä nähnyt yliluonnollisen näyn, kun mä oon pistänyt pelilapun sisään. Mä kävin meinaan tossa ja mä ajattelin, että jonkun pelin mä laitan, ja mä katsoin tässä, että HPK, 5 HPKlle, niin onko tämä nyt yliluonnollinen tapahtuma? Tänään me sen toteamme sitten, että onko näin tapahtunut. Eetu sanoi, että olet ollut mieleltäsi liian terve. No se voi olla näin. Ei mulla ainakaan koskaan tutkittu tuota päätä että onko siellä sirittänyt tai hölskynyt. Että ei ole koskaan semmoista tutkittu. Että kai mä oon ollut silloin yhteiskuntakelpoinen. Ainakin sanotaanko suurimmalta osin. Totuusnikkari sanoi, että jos maailmankaikkeus on tietokoneohjelma, se vaatii massiivisen laitoksen, joka ylläpidossa ei ole lopulta mitään hyötyä. Tuohan ei kävisi tieteellisesti työhön uusien asioiden löytämiseksi, koska voivat ohjelmoida sen vain olemassa olevan tieteen kautta. Mutta mietipä totuusnikkari, niin toi omalla tavallaan että se vaatii massiivisen laitoksen, jos nämä, jotka ovat tehneet simulaation, ovat keksineet pienentää tiedostot. Niinhän tässä meidänkin elämässä on tapahtunut, että entisaikaan tietokoneeseen mahtuu 2 gigaa ja nythän sinne mahtuu miten paljon vaan ja niin edespäin. Eli onhan se niin kuin muuttunut, että jos on kehittyneempi sivilisaatio, niin nehän pystyy pistämään koko tämän maapallon simulaatio yhdelle muistitikulle. Eli jos on niin kehittynyt. Eli se siinä voi olla. Syke sanoi, että ellei ole poltergeistille räyhän henki. Niin. Jaana sanoi, että kyllä kummitukset koputtelee, askeleet kuuluu, älä höpäjä. Ehkä ne Jaana leijona kummitukset. Ai saatana, mulla on väärä käsitys ollut kummituksista. Eetu 92 rollaa, missä Eetu on? Niin, en mä tiedä rollaako tai ei kai siinä mitään. Ai jos onko mä liian terve? No kyllä mä oon aika terve niin kuin ollut, että ihan tämmöinen yhteiskuntakelpoinen. Nuorempana tietysti oli vähän sivuliikkeitä, mutta kyllä mä oon siis aika yhteiskuntakelpoinen. Ei mulla ole silleen mielenterveydellisiä ongelmia ikinä ollut, valitettavasti.
Joku pelaaja on laittanut simulator rautarunen kuvaamaan ratikoita, saatana. Sanois nyt erittäin hyvin sanottu, mitä mehua mulla tässä oli äsken, kun mä join. Kyllähän sun pitäisi toi tietää. Sinun, jos kenenkä toi pitäisi tietää. Joo, mutta tuo simulaatioteoria, niin se on, no joo, kuten mä sanoin, niin että ollaanko me edes olemassa. Eihän sitä pysty todistamaan millään tavalla. Ei siis millään tavalla. Me voimme toisillemme todistaa, että mä voin tehdä tästä lähetystä ja teille Sati sanoi, että nyt mä oon elossa, kun mä teen tätä. Mutta eihän tämä kanna minnekään. Jos menee vaikka tuonne pari miljardia vuotta poispäin maapallolta, niin ethän se sinne pysty tätä mitenkään todistamaan. Ja saatika, jos menee vielä kauemmaksi. Eli se, että jos todistaa jonkun olemassaolon, niin se pitäisi jotenkin pystyä niin hyvin dokumentoimaan, että se kestäisi se dokumentti. Että se on vähän sama kuin se kaatuvan puun ongelma, että jos puu kaatuu, niin kuuluuko ääntä, niin vähän sama tämän elämän kanssakin on. Eli Jansat kukkuu kaikki tubettajat on vähän diudau. Niin, mä en sitä tiedä, onko näin, että omalla tavallaan ehkä tubettajat ovat semmoisia, että ne on ehkä, onko ne sitten vähän värikkäämpiä henkilöitä jotenkin tai jotain, en tiedä. Voi olla kyllä Jaana, että pikkasen diudaavet näitä ohjelmia tekee, voi se näinkin olla. Mutta eihän se niin kuin vielä ole mikään diagnoosi kuitenkaan. Eetu sanoi, että en trollaa, mutta näin koin, jos joku näitä lentäviä lautoja, niin kyllä silloin mielletään terve. Kyllä, karpalomehua menee täällä. Mä arvoisin, että täytyyhän sen tuon. Onko muuten vatsa toiminut vielä? Juu, aamukakka tuli ihan normaalisti. Tai oikeastaan parinkin kertaa aamukakkala kävi tänään. Ihan normaalisti on toiminut. Ja siis mulla ei ole tällä viikolla ollut oikeastaan ainut kipu, mikä vatsassa on ollut tällä viikolla, että mulla on ollut nälkä. Joku sanoo, että mikä ihana tunne. Mä en nyt tiedä, onko se ihana. Että se on vähän omalla tavalla, kun tuommoinen vatsajuttu ja sinne on ronkittu ja työnnetty kameraan, niin omalla tavallaan silloin toi vatsakipu, niin sitä miettii, että mitähän tämä on. Mutta kyllä mä oon todennut, että sit kun syö, niin se menee ohi. Että se on vaan nälkää ollut. Ja mullahan paino siis pudonnut että kuten näette, niin kyllä tämä naama on aika oheeksi mennyt ja parta tietysti vähän hämää, mutta kyllä mä katsoin, kun otin Facebookiin kuvan ja miksei tuossa aamun videossakin, se huomaa, että paino on naamasta lähtenyt. Eli se on selkeä. Maha on pienentynyt. Eli olemme itsellemme olemassa. Niin, no joo. No joo, kyllä. Voisin näinkin miettiä. Totta kai voi olla maailman kanssa kehittyneempää sivilisaatiota. Se on totta näinkin totuusnikkeri, että voihan siellä olla, mutta monesti avaruuden tutkimus lähtee siitä, että siellä on, ja se on virhe. Ensin pitäisi jotenkin todentaa, että näin olisi. Saada joku signaali tai joku, mikä kertoisi, että on jossain älykkäämpi sivilisaatio. Muutenhan sitä ei ole. Se on vähän sama kuin meren tutkimus. Siitä ei ole paljon vielä meressä tutkittu. Periaatteessa meressäkin voi olla älykkäämpi sivilisaatio, joka tekee kaiken näköistä tämä maan pinnalla, mutta se on hyvin vähän. Mä en muista montako prosenttia merestä on vasta niin kuin tutkittu. Eli se pitäisi ensin tutkia ja sitten lähteä avaruuteen. Psyko laittaisi Hämeenlinnalla penniä kanssa ylös, kun veivät voiton Tapparasta viimeisessä pelissä, joka vielä pelattiin Hakamettässä. Ja tänään Ässät saa kyytiä, Psyko. Usko vaan. Tai onko se uskonut? Jansat päästiin sitä paskaa asioita. Suoraan avaruudesta hypättiin. En osaa tuohon sanoa, eikä ole mun juttu noit miettiä. Eetu Usikas rollaa niin hyvä, ettei kukaan edes näe. En mä tiedä, ainakaan mulla näy piilotettuna, mutta eihän näistä Google-jutuista tiedä. Joo, mutta tämä viikko on ollut siis aika hyvä nyt silleen, että ei ole vatsakipu, jolle uskaltaa vähän liikkua. Eli tänään tunnin reeni ja huomenna ajattelin vähän kokeilla vetoja, mutta tänään mä teen
No en mä tehnyt kyllä kuin hauiskääntöä käsipainoilla, mutta mä tein niin kuin enimmäkseen näitä rinta ja olkapää ja tämmöistä. Ja sitten mä kävelin, ihan kävelemällä kävelin joku 7 minuuttia kävelymatolla. Eli sekin oli mun mielestä ihan hyvä tästä tähän päivään, niin tuommoinen kävely. Olen mä toki muutenkin kävellä, mutta siis kuntos oli. Taimessa iltaa tuli tehtyä polttopuita väsyttää niin hiivotusta, ei voi mennä nukkumaan, herää sitten keskellä yötä. Niin. Joo, mä en ole syönyt ruisleipää enkä vehnäleipää. Olen syönyt gluteenitonta leipää. Nyt tänään ostin tuommoista kaurarieskaa ja siitä on pari palaa syönyt. Eli periaatteessa on vähän ongelma, kun on tottunut syömään leipää, niin esimerkiksi aamulla niin tulee niin älytäisen nälkä ja sattuu mahaan, kun ei ole tottunut siihen, kun sanotaanko ennen tätä lepolomaa sairaalassa, niin silloin tuli syötyä joka välissä ja vähän kaikenlaista, niin nyt kun ei näin tee, niin oikeasti toi nälkä on erilainen. Se niin kuin tuntuu. Mutta erittäin hyvä. Taimes vitsaili runnarin Kustonen, polulla tapetaan kanavalla. Polulla tapetaan kanavalla. Joo, Taimessa on vähän Taimessa, mutta eipä sen mua haittaa. Taimessa on aina rautarunnari mielessä, että se on vähän tämmöinen. Ja tilanne jälleen näkyy aamulla mustikat puurossa äsken pöntössä. Minun paskatarina. Lasse sanoi, että ethän voi tuntea nälkää, kun sinua ei olemassa edes todista. Niin, ei pysty todistamaan, Lasse. Tätä en pysty todistamaan. Mutta tämä liittyy vähän tuon valtaojalta kysyttiin tätä, että olemmeko me edes olemassa, niin se on se todentamisen taakka. Olihan se tuntemattomassa sotilaassakin se, että ei voi olla nälkää. Kun armeijan määrärahoja on laitettu, määrätyt määrät, niin ei voi olla muuten nälkää. Sama se kai tässäkin on. Mutta joo, kyllä se aina näissä on ihmetyttää välillä, että tubettajista eri kanavilla pitää sitten jotain saada aikaisemmin. Kai se on huomion herättämistä tuolla Taimelasikilla. Hän hakee huomioita rappiokanavilla. Käsittääkseni, tai siis en tiedä, onko tuo rappiokanava, mutta kai se siihen skeneen menee. Niin ehkä siinä on se huomion haku sitten, ja muuta kun ei keksitä, niin rautarunnari. Tämä on vanha kaava, kyllä erittäin hyvin sanottu. Tämä on hyvin vanha kaava. Mutta mä oon aina sanonut, että jos haluaa niinku huomiota saada itselleen, niin kannattaa hankkia isompi tubettaja, ketä niinku mainostaa. Vai voiko nälkä todistaa olemassaolon? Niin se voi itselle todistaa, mutta eihän se kenellekään muulle. Kuten mä just kerroin, että mulla oli nälkä ja sä sanoit, että voitko todistaa, niin eihän mä sulle voi sitä todistaa. Niin periaatteessa mullahan ei silloin voi olla nälkä sinun näkökulmastasi. Eli eihän se ole mikään todistus, jos itselle todistaa jonkun asian. Se pitäisi pystyä todistamaan jokaiselle aukottomasti. Ja semmoista asiaa varmaan ei olekaan, minkä pystyy. Joo, mulla on kaura rieskaa, se on myös pehmeä. Jaasat kaupassa pitää käydä mekin joka päivä, ketkä hänen syö, jos ei me ole edes olemassa. Niin, mutta Jaana, se on sun näkemys. Eihän täällä kukaan niin satissakaan voi tietää, että käykö se edes kaupassa. Eli niin tämä on se todistamisen taakka. Eli jos olemassaolo pitäisi jotenkin todistaa, niin se on pirun vaikea todistaa. Eli se vanha fraasi, että jos toisella puolella maapalloa puu kaatuu, etkä sä tiedä sitä, niin kaatuuko siellä puu. Sama on tämän elämän ja olemassaolon kanssa, että eihän tätä pysty mitenkään todistamaan. Kun edes avaruuden olemassaolo ei pysty todistamaan.
me voimme nähdä tuo tähtiä ja kaiken näköistä, mutta se, että onko se siellä, niin ja sehän taas liittyy siihen simulaatioteoriaankin, mutta mä en nyt siihen ehkä lähti. Se tuntuu vähän liian kaukaiselta. Psykosat, onko fapu, jos syö puuroa? Mielestäni ei. Mä en osaa sanoa, mä en juurikaan syö puuroa. Sairaalassa oli vähän pakko syödä, mutta muuten en kyllä syö puuroa. Mä tykkään oikein puurosta. Luossako hyvä teoria tai nälkäteoria? Kanava sanoi, että mulla erikoisessa ihmisessä olemassa on muitakin ihmisiä, sitten ne vaan elää omaa elämäänsä erikoista. Lasse sanoi, että näytä ulosta, mitä todistajat meni olemassa olevan lävitse. Mutta siinähän on vaan lähtötilanne ja paluutilanne, että sitä keskiosaa ei pysty todistamaan millään. Jaana sanoi, että verolippu tulee kohta. Mullekin tuli muuten verolippu. Mutta mun täytyy siihen vielä laittaa nämä YouTube-tulot, että se vielä muuttuu. Muuten olisi tullut 4 € palautusta, mutta nämä YouTube-tulot ja menot, niin ehkä tulee sitten pikkasen mätkyjä, mutta ei nyt kovin paljon. Ari-Pekka sanoi, tulkaa hakemaan leipää, tulkaa hakemaan voita leivän päälle. Tuntevan pitää jokaiselle suomalaiselle tuttu. Tässä kaikki ravintoloisat joista Lapamaara Norjia. Jaana sanoi, että verottaja uskoo, että ollaan olemassa. Mutta Jaana, kuka se verottaja on? Meillähän on verotoimisto ja verovirkailijat, mutta missä se verottaja on? Eihän sitä ole kukaan nähnyt eikä todettanut. Et verottaja on vähän sama kuin tuo Jumala, samanlainen satuhahmo, että moni siitä puhuu, mutta kukaan sitä ei ole ikinä nähnyt eikä todistaa pystynyt. Eli verottajallekin on vain virkamiehiä ja muuta avustajia. Jumalalla oli Jeesusta ja kaiken näköistä muuta hippiä auttamassa itteensä. Niin se on vähän samanlainen tilanne. Että erittäin hyvä, että siinä se hyväkäs muina miehinä kirjoittaa. Joo, Timeless on ottanut vähän alamäkeä tässä arvostuksessa meikäläisenkin silmissä, että se on kyllä selkeä juttu, mutta ehkä hän tässä ryhdistäytyy kevään korvalla taas, toivotaan näin. Tuo on paha periaatteessa toi rappiotupe, se on vienyt monta mennessään ja näkyy tapahtuvan edelleen sitä, että varokaa rappiotukea. Voittehan toki katsoa, mutta se, että täytyisi olla elämän nuoret kyllä käsissä. Se on omalla tavalla semmoinen niin kuin mä muistan itse nuorempana, kun otti alkoholia, niin sitä lähdettiin baariin. Ja joskus tuli lähdettyä liian usein, niin sanotusti. Niin tuossa periaatteessa tuossa multilivessä, missä otetaan alkoholia, niin siinä otetaan niin periaatteessa niin virtuaaliravintolassa alkoholiin. Siinä käy helposti sama, että tulee liian niin usein otettua. Että se on ihan selkeä, selkeä vaaran juttu. Mä itsekin otin tuossa, oliko se toissa vuonna, niin vähän turhan usein tuli tehtyä niitä multilivejä. Tuli otettua vähän turhaan usein kyllä rommiin, mutta mä oon siitä ryhdistäytynyt. Mä mietin, että ei voi istuskella tässä ja nappailla alkoholia, että se ei tee kyllä hyvää terveydelle. Mutta omalla tavalla niin kun nuorempaa porukkaa, kun ne tottuu siihen, että on keskusteluseuruja ja muita, niin ne ottaa siihen alkoholin. Äkkiä se vie sitten mennessä ja sieltä on vaikea nousta sitten, kun tarpeeksi kauan siellä roikkuu. Mutta jokainen aikuinen ihminen tekee niin kuin parhaasti katsoo. Ei mulla ole mitään jeesustele eikä mulla ole mitään siihen juttuja. Mietin lähinnä omalta kantilta ja monen muunkin kantilta. Lasse pystyy menemään röntgeniin ja seurasta suolistossa. Mutta Lasse, se ydin on kuitenkin, että se elämän todentaminen on se vaikeus. Jaana on yrittänyt olla erossa rappiotupesta. Eemeli soitti iltaa, Fudikset toi kiekkoa jännittää. Joo, HPK:n voittoa tässä Eemeli odotella. Erittäin totta, netissä on varmasti erilaista. Se on koukuttavaa. Se on juuri näin, että se on se omalla tavalla entisaikaan, kun piti lähteä ravintolaan ja sielläkin piti käyttäytyä, että sai olla siellä ja sitten se oli paljon kalliimpaa. Et periaatteessa on helppoa niin kuin jutusteluseuraa, että hakee jostain kaupasta kaljaa ja istuu ja laittaa livet päälle tai jonkun toisen liveson, niin
se on erittäin helppo niin kuin seurustelutapa, mutta siinä on se vaan, että jos sitä tekee kovin usein, niin siinä kyllä äkkiä sitten koukuttuu myöskin tuon alkoholiin. Mutta joo. Kanasteiden ihmiset tuli tosi surullinen, nopea, raikas, rappiotupe, ura, rauhainen sielille ja sitä enempää. Niin, ja onhan noita kanavaa paljon muitakin, joilla on aika vienyt rappiotupe mennessään, mutta aikuisia ihmisiä. Ja siis jos miettii tätä asiaa muutenkin, niin onhan meillä Suomessa paljon ihmisiä, jotka alkoholi vie mennessä, ei siitä tarvita rappiotupea eikä ravintoloita, ei siitä tarvita viinakauppa ja jossain tilanteessa ei edes sitäkään. Että alkoholi on kyllä semmoinen, että se on hyvä renki, mutta huono isäntä. Se on kyllä totta. Mä olen joskus sanonut, että semmoisia asioita, mihin ei pidä liian syvällisesti mennä, niin politiikka, uskonto, alkoholi, nämä on kaikki aika vaarallisia juttuja, että niissä käy äkkiä huonosti. Jaana sanoi, että alussa minuakin yritettiin laittaa rappiolaiseksi, mutta oli oikein hyvä, että jossain livessä, että Jaana ei ole rappiotubettaja. Niin. No se on semmoista rollausta saas. Onhan minuakin sanottu rappiotubettajaksi, mutta en mä nyt itse koe sitä, mutta ei se nyt haittaisi, joku näin kokee, että mä olen, niin hyväksytään se. Meillä on täällä sellaisia katsojia, jotka ei siedä minkään näköistä alkoholin käyttöä. Ja kauheat jeesustelut, jos on joku humalassa, ne on meillä semmoisia. Että se on vähän, että kuka sen määrittelee sitten. Mutta en mä nyt Jaana näkisi sinua kyllä rappiotubettajana, ainakaan tällä hetkellä. Ei me voi tietää, Jaana, mitä tapahtuu huomenna ja seuraavana päivinä, mutta epäilen kyllä, että se rupeakaan ryppää. Tai ainakaan siihen malliin. Mutta joo, nämä on tämmöisiä asioita. Siis jos sanotaan netissäkin esimerkiksi joku sanoo jotain lihavaksi, niin sehän on sen henkilön näkemys vaan. Ja yleensä se näkemys on pelkkää niin kuin pään aukomista. Mutta jos joku näkee niin kuin jonkun lihavaksi, niin sitten näkee, mitä silloin väliin. Mä oon huolestunut lähinnä tuossa TikTokissa on semmoisia haasteita nuorille, ihan älyttömiä haasteita, niin se on ihme, että tuommoista voi niin kuin olla. Et nuorethan on paljon herkempiä kaiken näköisille vaikutuksille. Niin ai aina sanot hik. Ai saatana se. Joo, nuorethan on vaikutusalttiita. Ja jos miettii, kun tosiaan oli silloin aikoinaan nuorempia, oli siis kun viikonloppu tuli, niin mietti, mitä sen tästä tekisi. Tuli lähdetty ravintolaan ja sieltä tuli sitten otettu aina taloustilanteen mukaan, mutta se loppui yleensä siihen. Mutta jos siihen aikaan se olisi ollut tämmöinen multilive-systeemi, niin olisi voinut kyllä sit oikeasti lähteä lapasesta tuo juominen silloin. Mä epäilen näin, että olisi voinut käydä näin. Eli minä olen yhtä heikko kuin kaikki muutkin. Ei mulla ole mitään semmoista erityistä voimakkuutta ja vahvuutta tämän alkoholin suhteen. Mä olen varovainen sen kanssa, kun mä tiedän, että se vie mennessään. Ja se on vähän sama kuin tuon kuntosalin kanssa, niin en mä ole mitään erikoisen niin kuin, kova ja säntillinen kuntosalin käyttäjä. Mä välillä joudun tosiaan pakottaa itteni kuntosalilla, mutta tänään ei tarvinnut niin tehdä, mutta välillä pitää. Eli se on vaan, niin kun mä tiedän, että se on hyväksi, niin sitä täytyy tehdä. Ja Taime sanoi, että itse olen kaukana rappiotupesta, mutta olen kyllä joskus ottaa alkoholia. Mä kyllä olen vähän kuullut juttuja, että se olisi vähän enemmänkin siihen rappiotupessa viihtynyt. Että se on, Virulla antaa pikkusormen Taimesi, kyllä sä tiedät, miten siinä käy. Mitäs mieltä, onko toi Taimesi, onko se jo osa rappiotupea? Mitä mieltä on katsojat? Sanokaa teidän mielipide. Mä en ole seurannut noita rappiolivejä, mutta mä oon saanut vähän viestiä, että Taimesi on ollut siellä humalassa. Olihan se kerran, mutta olin Peten lähetyksessä, niin Taimesi taisi olla siellä nenäpöydässä silloin. Mutta mä en muuten tiedä, mutta olen saanut vähän viestiä, että Taimesi on ollut tuon rappion puolella. Niin mitäs mieltä olette, arvoisat katsojat, onko Taimesi jo siirtynyt rappiotupeen vakituiseksi jäseneksi? Sattihan sen tietää, en minä tiedä.
Mutta silloin kun alkoi tuo multilive, ne oli kivoja lähetyksiä. Silloin otettiin vähän, niin oli Kaljaa Ykköselle haasteita ja muuta. Mä en osaa sanoa, missä vaiheessa se meni siihen, että kaikki läsnäolijat oli humalassa. Mä muistan muuten, joku arvoisa katsoja sanoi mulle joskus lähetyksessä, että sulla on aika paljon kännisiä sun lähetyksessä. Ja mä eka ajattelin silleen, että se on joku rollaaja, mikä heittää tuommoista juttua, että haluaa niinku dissata tai jotain. Mutta mä oon jälkikäteen miettinyt, ehkä se näin oli, että jossain mulla oli lähetyksessä niin melkein aina pelkästään humalaisia sit jossain vaiheessa. Että se oli varmaan ihan asiasta sanottu sille. Sitä itse ei tule sille ajateltua, kun tekee noita multiliveä, niin yleensä mä oon pitänyt kaikkia sisällä, jotka on käyttäytynyt hyvin, niin omalla tavallaan se voi olla näin, että hän oli täysin oikeassa. Että olen pahoillani, jos pistin panniin silloin, mutta mä koin sen silloin niin jonkunnäköisessä vinoiluksi. Mutta varmaan oli katsoja ihan oikeassa, että ehkä niissä lähetyksissä oli sitten liikaa näitä humalaisia. Ja joo, TikTok-haakkeet ihan legendaarisia. Erittäin hyvin saattaa, kyllähän tuo niissä rappioliveissä näkyy vähän väliä, niin tainnes. Katos, Pete uusi ja jäsenyyden, hienoa Pete. Loistavaa toimintaa Pete. Johanna sanoi, että on kyllä huomannut, että rappiotubessa viihtyy. Taimes on fiksu mies, menee Turkan persiin hänen puheensa, kun porukka huutaa päälle. Niin. Ja toi on muuten semmoinenkin juttu, että se ei auta fiksuus ton alkoholin kanssa. Eli vaikka olisi miten niin kuin verbaalisesti fiksu, niin tuon alkoholin kanssa kun pelaa, niin se kyllä äkkiä sitten vie mennessään. Eli se on sama tuon viinan kanssa kuin uskonto ja politiikka, että niille kun liikaa antaa sitä valtaa, niin ne vie kyllä mennessään. Että ei ole niin vahvaa miestä ollut, joka viinan kanssa pystyy pärjäämään, jos sitä innostuu ottamaan. Mä otin tuossa muuten silloin, oliko se sunnuntaina, otin 2 olutta ja mulla tuli siitä jo morkkis noista 2 oluesta. Et miettikää vähän. Kun mulla on se, kun mulla oli 3 viikon tauko kuntos, no ei nyt ihan 3, mutta melkein 3 viikon tauko kuntosalille, niin mulla oli siitä morkkikset, että pitäisi aloittaa kuntoilu taas. Ja sitten mä sain pari kaljaa tuohon, niin mä sitten jälkikäteen mietin, että miksi mä otin, mutta no, otettu mikä otettu. Erittäin hyvin sanotaan, on hänenkin tyhmiä juttuja, viimeinen rautanurran pilkkaaminen. Niin, se on vähän omituista Taimesin käytöstä kyllä, mutta se voi johtua siitä, kun mä otin hänet moderaattorit pois, niin se voi kostaa sitä nyt verisesti täällä muissa liveissä. Mutta joo, mä pidän moderaattorina semmoisia, jotka sitten on aktiivisia ja muuta. Mä en itse kyllä henkilökohtaisesti menisi mihinkään lähetyksiin muita ihmisiä haukkuun, ei siinä ole mitään järkeä. Niin. Eli se on vähän semmoista niin kuin tyhjänpäiväistä tarinaa. Mutta sillä saa jotain hyväksyntää ja huomiot varmaan, että kai se joku sellainen juttu on. En mä osaa sanoa. Mitäs tää nyt naksuttaa tää kone? Mitä se Emeli oot mielellä? Olisiko HPK:lla tänään voiton paikka? Mitä sen uhrasin siihen? Jaan, sä oot pieni kehu mieluummin kuin... Joo, mä oon samaa mieltä, että ei mitään järkeä mennä toisiin lähetyksiin haukkuun jotain tubettajia, niin se on kyllä naurettava juttu, että... Taiminen se edes muista, jutellen rautanut, mutta jos näin on, niin sorru. Eli siellä on oltu humalassa rappiotubessa. Joo, tämmöistä tää on. Mullehan se nyt ei tee kesä eikä talvea. Mua on tässä viimeisen 4 vuoden aikana haukuttu niin paljon, että ei sillä ole enää mitään merkitystä, mitä joku sanoo. Eikä sillä oikeastaan ollut silloinkaan, mutta kyllä mä aina ihmettelen sitä että ihmisiä haukutaan. Se on typerää juttu. Olen mä toki itsekin joskus siihen sortunut, mutta mä oon kyllä ryhdistäytynyt ja yritän pitää sen, että tällä kanavalla ei ketään haukuta, joka ei ole paikalla, eikä muuta sellaista.
Erittäin hyvä, se on jokaisen tyhmyyttä ja turhamaisuutta. Niin, en osaa sanoa. Mutta se on ehkä näin, että netissä kun ei ole mitään puhumista, niin no nythän mä puhuin esimerkiksi Jokisampasta, mutta mä toivon, että hänellä on kaikki hyvin, kun tuo Ähtärissä oli onnettomuus, ettei hän ollut mukana siellä. Niin sen takia mä mainitsin. En sen takia, että se olisi negatiivista, vaan toivon, että hänelle ei tapahtunut mitään. Että mukava heppu tuo Jokisamppa, niin toivotaan, että hänellä on kaikki hyvin. Ai saatana Eetu, 1-0 johtoa Ässät HPK:ta vastaan. Erittäin hyvin sanottu, että Taimesille lisää vettä myllyyn. Mä otan nyt karpalomehua tässä, tää oli hyvää. Ihailkaa Saturnuksen. Saturnuksilla on muuten löytynyt pirusti lisää kuita. Kohta niiden täytyy miettiä, että miten ne määrittelee enää noita puut, että riittääkö se siinä, että on joku satelliitti, vaan pitääkö sinne joku koko määritellä tulla pikkuhiljaa. Pitäisikö kuunnella muodoltaan pyöreä, että sitä voisi sanoa kuuksi? Noin, karpalomehu on haettu. Jaana sanoi, että olisipa jäätelö. Niin. Mulla olisi muuten pakastimessa, mutta nyt en uskalla ottaa kyllä, kun Jaana sanoi, että olisipa jäätelöä. Niin sehän tulee ruudun läpi, jos mä rupean tässä jäätelöä mansikkahillolla paiskoon naamaan. Pysytään nyt vaan karpalomehussa. Oho. Joo, tosiaan silloin eräs katsoja sanoi mulle, että sulla on aika paljon lähetyksissä noita humalaisia. Mä silloin pidin sitä vinoilla, mutta hän oli varmaan kyllä ihan oikeassa. Jälkikäteen kun mietin, niin saattoi pitää paikkaansa. Mä lopetin viime kesän jälkeen nämä multilivet ja ei ole kyllä kaipuuta ollut niin. Nämä on mun mielestä paljon kivempiä. Välillä tässä on viimeksi taisi olla vain 15 katsojaa, mutta ihan hyvä lähetys oli muuten. Ja niin edespäin. Sillä ei ole mitään merkitystä oikeastaan, että silloin kun näitä tehdään, niin tehdään. Että sitten jos ei ole satissa mitään elämää, niin sittenhän se voi aina panna kiinni. Ai Aino jäät. Kanava sanoo, että Jaana jutustunut taidossa, mutta joo, mulle iski kans just jäätävät messyt. Petri toi suklaajäätelö, no pitää vedellä salmiakin. Ari-Pekka sanoi, että lukeeko runnarin kirjoja, minä luen ja välillä kyllä muutaman viskinkin otan ja kävelyplenkkejä teen. Kyllä mä nuorempana luin aika paljon kirjoja. Raamatun mä olen lukenut parin kertaa ja sen faktakirjasarjankin aika ahkerasti. Ja joskus aikoinaan, Ari-Pekka, mä luin jopa Helsingin Seudun puhelinluettelon, kun se ilmestyi, niin en mä nyt voi sanoa, että mä läpi kokonaan luin, mutta aika monta sivua tuli luettu. Eli sekin. Onko kukaan muuten sortunut siihen, että olette Helsingin puhelinluettelo lueskellut ajankuluksi, mitä nimiä siellä on? Ja oli niissä jotain mainoksia, mutta ei se ollut pääasia, vaan mitä nimiä ja osoitteita ja tämmöistä. Joskus on tullut luettu. Et sä jäätelö. Kyllä kieltämättä maistuu, se oli aikoin tullut syötyä. Helena sanoi, että hyvä iltarunnaus, nythän tämä potilas on pirteän olin. Juu, Helena enää ei olla potilaita, että kyllä mä oon terve mies. Eli tänään oli aamulla jo kuntosalilla ja hyvältä tuntuu. Eli huomenna olisi tarkoitus, että meitä ylihuomenna täytyy uskaltaa tehdä näitä vetojakin, mutta vedossa on vähän huono, kun se laitteessa tyyny olisi tässä vatsan kohdalla, niin täytyy jotenkin miettiä, ettei se osu siihen ollenkaan, mutta. Tuossa on ollut, siis oikeastaan mulla on 4 reikää tuli mahaan. Niin tämä reikä, mikä on tässä navan kohdalla, niin siitä meni vähän niin kuin kamera sisään, tai ei niin vähänkään, vaan siitä meni kamera sisään tuosta navan kohdalta.
Ja siinä kävi niin, että se vähän tulehtui toi haava, että se oli ihan punainen. Ja sitten mä oon sitä suihkutellut ja pistänyt salvaa. Äskenkin kävin saunassa ja pistin salvaa päälle. Mutta alkupäivinä he ei saanut sitä edes putsata. Vähän tämmöisellä desinfioivalla pyyhkeellä pikkasen varovasti otin, mutta nyt se tuntuu, että se alkaa laskeutumaan sekin kohta. Se on ehkä tuossa niin ollut se noista haavoista se pitkäikäisiä. En tiedä minkä vanhanmallisen kameran on tuonne työtänyt, kun on niin iso reikä tehty. Jari-Pekka lukenut keltaisia soittoja. Pilasoittaja tuli soiteltua. Onko Hirvikalliolla? On. Ammuko alas se sieltä ja niin edestä. On niitä tullut tehtyä, joo. Kanoset mä 97 lukin Pirkanmaan puolella töisin, se oli tyyli ainoa viihde, jota oli kotona. Niin ne oli ilmaisia noin puhelinluettelut. Se oli mun joka asunto ja omassa oli patja, lautanen ja puhelinluetto. Jumalauta psykoosika sanoi, että keltaiset sivut S-kohdalta löytyi seksiliikkeen. No ei helvetti. Jaan sanoi, että ne on treeniletkujen reikä. Siis kamera meni tuosta. Mä en tiedä mikä on treeniletku. Mutta kamera meni tuosta navan päältä. Tai navan kohdalta. Kamerareikä oli siinä. Ja sitten tuolla sivulla on pari ja alhaalla yksi. Eli ilmeisesti tuolta alhaalta, mä en tiedä miten ne sen toimenpiteen teki, mutta ilmeisesti sieltä otettiin se umpisuoli ulos ja pistettiin kuntoon ja sitten huudeltiin sieltä. En mä ehkä halua tietääkään kaikki yksityiskohtia. Mutta mä en tiedä mikä on treeni. Psyko tietää jo seksihomma. Joko psyko on käynyt Temusta katsoa, mitä sieltä löytyy. Temuhan on monipuolinen näissäkin kyllä. Siellä on kaiken näköistä kumiankkaa saatavilla ja kaiken näköistä. Petri katseli vaan Anttilan kuvastoa. Joo, se on kyllä legendaarinen. Samoin, että pitäisi käydä Rajala Pro-shopissa. Sehän on pirun kallis tuo Rajala. Eli kyllä verkkokaupasta saa halvemmalla ja näistä ja samat tavarat on. Mä en tiedä, kun mä oon hukannut toin GoPron jalusta. Mä en siis löydä sitä mistään. Jossain se on, mutta en ole löytänyt vielä. Se on kyllä hyvä varuste, mutta nää tämmöistä on. Mä luulen, että ensi viikolla lähtee Temu-tilaus, että taas olisi paljon semmoista, mitä olisi tarpeellista. Mikä Jaana ne treeniletkut on, mitä se tarkoittaa? Jaana sanoi, että minulle tehtiin Sappirakon poisto tähdistysleikko, eli teistä kamerat ja muut, niin sitten leikkausin niitä letkut, että nesteet pääsee. Joo, mullahan siis oli 4 reikää, eli noin tuosta ylhäältä meni se kamera ja sitten tuolta sivulta meni ne muut ja sitten alhaalta meni se ylimääräinen reikä, 4 reijän taktiikalla. Samo sanoi, että GoPron akkupaketti kaikkinen sama hinta, noin 65 €, okei. Psykoiset poliitikon noin kommentit. Joo. Jaana sanoi, että treeniletkut siis tulee omasta ja nesteet pussiin. No mulla oli toi kameraletku, mä kysyin siltä lääkäriltä, niin se sanoi, että mulla meni kamera tosta ja
sivusta meni operaattiset jutut ja alhaalle tehtiin ylimääräinen reikä. Mä en tiedä, mistä sieltä sitten ilmaa tuli. Mun mielestä ne huuhteli tuolta alhaalta, mutta en mä tiedä. Eli se on varmaan, että mitä paikkaa leikataan vaikuttaa, mä luulen näin. Ari-Pekka sanoi, koska loppui nuo puhelut, koska siellä oli kaikki. Varmaan samaan aikaan kuin lankapuhelin. Niin, olisiko 90-luvulla joskus toi loppu tai puhelinluettelo. Ainakin ne kapeni aika paljon ja pieneni. Tässä tonne kirurgit taitoja leikkaa nykyään robottiväline. On se kyllä ihmeellistä tekniikkaa, että työnnetään vaan noita instrumentteja tonne ja kamera sinne ja sitten puhalletaan maha täyteen ilmaa, että näkee jotain. On se käsittämätöntä. On se käsittämätöntä. Entisaikaanhan tehtiin viiltomaha ja sitä kautta avohaava, mistä nämä jutut hoidettiin. Onhan tämä paljon siis periaatteessa hygienisempää, mutta joo. Taitoahan se vaatii. Kirurgin hommaa tietysti vaatii taitoa. No Eetu, joku HPK on tasoittanut. Mä en halua kuulla sitä 2-0 juttua. No joo. Tämmöistähän tää. Jokeritkin meni Kiekko-Vantaalle häviämään, niin se nyt oli jo. Se oli jo surkuhupaisa. Ja nytkin viimeksi ne johti aika reilusti, niin sitten alkoi oma pää vuotaa. Nyt olisikohan Jokerillakin vähän tuo maalivahti ja puolustuksen kanssa vielä vähän sorvaamista. Maalejahan ne tekee ihan hyvin, mutta oma pää ei ole oikein hyvä. Joo, kyllähän tuo erikoissairaanhoito Suomessa on hyvä tasossa. Eetu, sä oot itse asiassa tuli juuri tasoihin. Jaana sanoi, että minä olin 9 viikkoa sairaalassa jalan kanssa ja 4 kertaa leikkaussalissa ja näin aika paljon tuona aikana sairaan elämää tosiaan pätevää porukkaa. Tuonen sanoi, että hyvä kerho. Niin Hämeenlinnan pallokerho, joo. Eli mulla on mahdollisuus vielä saada 5 euron panoksella mahtavia summia. Eli toivotaan, että jatkuu. Peter sanoi, että viimeiset puhelut valmistettiin helmikuussa 2017. Joo, ne oli niitä ohuempia läpysköjä, ne kyllä sitten jo. Helsingin seudun puhelinliitto joskus aikanaan, sehän oli niin kuin useampi, 2 kun niitä oli, vai oliko niitä peräti 3 pahimpina aikoina. Ilpo sanoi, että moi Runnari, mitenkä jaksat, olet laihtunut mielestäsi? Olen laihtunut, sen 6 kiloa lähti tuossa pikadietillä niin sanotusti. Eli kyllä mä olen laihtunut sen 6 kiloa, 6-7 kiloa, vähän vaikea sanoa, kun en tiedä ihan mikä oli paino silloin, kun viimeksi on lähetys pitää, mutta sen verran lähti tuonne sairaalareissulle jäi sen verran. Eli tästä on hyvä jatkaa dieettioimasta. Diettiä. Ari-Pekka sanoi, että kyllä ne kirurgit vissiin muutaman vuoden ovat opiskelleet. Mutta silti Ari-Pekka ei halus olla aloittava kirurgin ensimmäinen potilas. Siltikään ei halus olla. Duunari sanoi, että juu. Jaana sanoi, että nyt kun saisi vanheta rauhassa ilman lasarettia. Onko Jaanalla leikattu umpisuoli jo? Et periaatteessa umpisuolihan on 2-30 useasti leikata, että mähän on siis mennyt jo siitä ajasta yli aika paljonkin, mutta joku sen vuoden, mutta kyllä niitä vanhemminakin ihminen sattuu, sit kun on huonoa tuura. Ilpusot tekee kasvoista. Joo, kyllä. Ari-Pekka sanoi, että niitä oli 2, molemmat aika paksuja kirjoja. Sanoisin, että voisi tässä muutaman kilon tiputtaa. Jaana sanoi, että sappirakko.
Niin sappirakko sulla on leikattu, mutta ei ole umpisuoltako, niinkö? Häkö? Mutta on semmoisia ilkeitä, noille ei oikein mitään voi. Ja Jaana sanoi, että tyräverkko löytyy myös. Niin sulla on siis ollut tyrä, niinkö, vai mitä se tarkoittaa tyräverkko? Mullakin oli tässä leikkauksessa, varoitti siitä, ettei saa ponnistella, ettei tule tyrää. Kyllä mä oon koetellut tässä, mutta ei mulla ainakaan tunnu tyrältä. Tuolla alempanahan tuo pieni tyrä tuo, mutta ei sitä kai lasketa. Jaanalla umppari on vielä. Joo. Juu, ja muista Jaana, ota minusta varoittava esimerkki, jos toi umpisuoli rupeaa oireilemaan, ole kipeä, niin kannattaa mennä lääkäriin. Mä vitkutin niin kauan, että se pääsi puhkeen ja sitten tuli se verenmyrkytys, eli lääkäri sanoi, että tästä ei paljon pitemmälle olisi mennyt enää mitään, ei olisi voinut tehdä, että se tulehdus olisi levinnyt joka muihin elimiin tuonne pitkin kehoa, että se tuossa se riski, mutta yli 400 oli pahimmillaan nuo tulehdusarvot, että kai siinä on ollut aikamoinen tulehdus päällä. Se on vähän silleen, kun tuo kuume oli niin korkea, niin sitä oli vähän pökkyrässä silloin yhteen aikaan. Ilpo sanoi, että itsellä oli myös sappirakko, joka vasta pitkään oli tosi huonossa kunnossa pitkään. Ja se tyräverkko on tuolla mahassa sisällä. Samu sanoi, että itsellä kirurgi käynyt veitten kanssa kaularankaa, ronklaa ja polvi operoitu. Ja kyllä jotkut tuommoiset vaivat, niin ei ne mene itsekseen ohi. Eli jos miettii, kun mullakin sitä vatsakipu oli, mä tein videokin siellä, kun pierua odotellessa ja ties mitä mä tein, niin silloin olisi pitänyt mennä jo lääkäriin, eli mä vaan niin odottelin. Mutta sitten kun no kuumeet oli semmoisia, että tuli se horkka, niin kyllä mä tiesin, että tässä nyt on vähän pahempi tilanne. Ensimmäisen kerran elämässä oli tuo horkkakuume ja siis kädet vapisi sillä tavalla, kun oli älytön krapula ja ihan järjetön tilanne sekin on. Mutta kun ei ole mitään tämmöistä oksentelua eikä mitään tämmöisiä, niin jotenkin mä koin senkin, että tämä nyt on vaan tämmöinen tilanne. Erittäin hyvin sanoit, että mähän olen sitä mieltä, että lääkäri, niin. Mutta vähän on jääräpää, mä kuuntele mitään. Kai sen olet jo oppinut. Jaana sanoi, että eli me olemme olemassa, kun meillä on pitkät sairaalakertomukset. Niin, mutta sekin on meidän oma elämämme kokemusta vaan, että ajattele Jaana tämä asia tällä tavalla. Sä elät tällä hetkellä, sulla on lähikaupunkeja, sulla on tuttuja, sulla on sukulaisia, sulla on sairaalapotilaskertomuksia, nuoruuden kokemuksia, lemmikkieläimiä, perunapiirakoita, itse tehtyjä ja niin edespäin. Ne on sulla nytte, mutta kun sinusta aika jättää, niin se maailma loppuu näin. Nops, sitä ei enää ole. Eli periaatteessa sä et pysty mitenkään sen jälkeen todistamaan, että sä oot ollut olemassa edes, kun se viimeinen askel otetaan. Että tätä mä tarkoitin tässä, että sen todistaminen, että me ollaan olemassa, niin sitä ei pysty tekemään mitenkään. Kun sen jälkeen, kun aika jättää, niin sä et pysty sitä todistamaan. Jaana sanoo, taulut jää, niin ne jää, mutta ne ei jää sun elämääsi enää. Eli sulla ei niitä enää ole. Kun susta aika jättää, niin sä et pysty todistamaan millään tavalla, että sä oot maalannut mitään tauluja. Eli periaatteessa se todentaminen on vaikeaa. Se koskee kaikkia ihmisiä. Että meillä on jokaisella oma maailmamme, missä me eletään. Ja siitä kun sammuu valot, niin sitä ei enää ole. Eli sitten kun minustakin valo aika jättää, niin teitä ei ole enää olemassa sen jälkeen. Eli näin yksinkertaisesti se on tiivistettynä. Eli me olemme jokainen oman elämämme vankeja. Ainakin nykyisen tiedon mukaan. Jotkuhan puhuu multiuniversumista, mutta en mä kyllä oikein niin mitenkään usko.
Se tuntuu vähän liian kaukaa haetulla. Uskooko teistä joku multiuniversumeihin? Eli periaatteessa tilanne jatkuisi seuraavassa universumissa tai jotain tällaista. Tämmöisen välilevy pullistelee ja haittaa liikkumista ja pärjää puukko toivottavasti jatkossakin. Niin, me olemme aina oman elämämme vankeja. Ei meillä ole tässä mitään ulkopuolella. Kaikki, mitä me itse olemme näkeneet, kokeneet, havainnoineet, se on meille se maailma, mutta kun meistä aika jättää, niin sitä maailmaa ei enää ole. Eli tämä on se juttu. Ja sitten kun maapallosta jättää aika, niin sitten ei ole kyllä yhtään kellään yhtään mitään. Eli niitä ei pysty todentamaan, että olemmeko me edes olemassa. Ei voi tietää. Miljardi vuotta eteenpäin niin ei meistä varmaan pysty tietämään yhtään mitään. Tämä on tämmöistä syvää filosofiaa ja sen voi ajatella niin monella tavalla. Eetu sanoi, että täällä moni uskoo vain multiliveihin. niin sekin vie. No multilivet on sinänsä hauskoja, kun on hyvä porukka, eikä siellä riidellä, eikä taistella. Ne on ihan hauskoja silloin, mutta tämä nykypäivänä ne on mennyt vähän siihen kinasteluun ja riitelyyn. Toivottavasti se palautus taas siihen normaaliin multiliveen. Ari, muistot jää sen jälkeen jolla. Niin, mutta se ei Ari korvaa Ari-Pekka, niin se ei ole meidän elämää, eli se on jonkun muun elämä. Mä en tiedä, mihin tämä elämä vie. Eli tuossa on se pointti, Ari-Pekka, että se on niiden muiden elämää, ei se ole sun elämääsi. Eli oma elämänsä on vaikea todentaa sen jälkeen, kun se on menetetty tai siitä on luovuttu, niin sen todentaminen on pirun vaikeaa. Todennäköisesti sitä ei pysty tekemään. Uskooko teistä joku kuoleman jälkeiseen elämään? Käsi pystyyn. Uskotteko, että teidän elämänne on isompi tarkoitus kuin tämä nykyinen elämä? Psykosaat Monty Python elämän tarkoitus. Mutta hei, tästä täytyy muistaa se, vaikka mä näin kyynisesti sanonkin tai realistisesti tämän ihmisen elämän, millä ei ole sinänsä mitään merkitystä, siitä huolimatta omassa elämässään voi kuitenkin olla ystävällinen ja mukava ja tämmöinen niin sanotusti, ettei tarvitse olla ilkeä tai riitaisa tai toivoo ihmisen pahaa. Et voi olla silti mukava, vaikka tämä olisi tämmöinen satujuttu tämä elämä, niin siltihän sitä voi elää sillä tavalla. Taimes uskoo tietenkin. Eetu sanoi, että se on kyllä totta. Kyllä multivet oli aikana mukavia katsoja, kun niitä piteli, jos oli hyvä määrätty porukka juttelemassa. Se on just näin, joo. Ari-Pekka jotenkin uskoo. Mutta mitäs mieltä olette siitä, Ari-Pekka ja Taimesi, onko ihmisen usko jälleen syntymään, onko se ainoastaan kuoleman pelkoa, mikä sen aiheuttaa? Kun entisaikaan meillä on alkuasukkaita ja niitä, niin ne usko sielunvaellukseen ja uudelleen syntymään, koska niillä on se kuoleman pelko, niin onko se edelleen ainut syy siihen, koska eihän siitäkään mitään näyttöä ole. Ei ole kukaan tullut takaisin kertomaan. Olisiko Jaana ensimmäinen, kun tulee takaisin, tässä on saatana taulu. Ei voi tietää. Ei voi tietää. Katsotaan muuten mitä tuolla. Saipa TPS 1-1, Ässät HPK 1, Kiekko Espoo johtaa Tappara. Oho. Taine sanoi, että elämän janoa ennemmin kuin kuoleman pelkoa. Niin nuorena varmaan on Taimessa, mutta säkin olet tämmöinen jo, sanotaanko, varttuneempi henkilö, niin ei sulla enää sillä tavalla ole elämän janoa. Eli sitten kun tulee määrättyä niin ikään, niin eihän se viitti oikein lähteä minnekään riehumaan ja rientoihin. Eli periaatteessa vanhemmalla iällä se on sitä, että katsoo uutiset ja villasukat jalassa ja juo kaakaa ja menee nukkumaan.
Eli sitähän se rupeaa olemaan sitten vanhemmalla iällä. Voiko siitä puhua enää elämänjanosta sitten? Mä en tiedä. Ihminen hakee mukavuutta. Eli periaatteessa ihminen hakee työpaikkoja ja muuta, että se pystyy mukavempaa elämää rahoittamaan. Sitten se hakee puolison, mikä luo turvallisuutta ja niin edespäin, ja vakauttaa taloutta. Eli ihminen hakee semmoista tiettyä turvallisuutta ja vakautta elämään. Se on monilla se. Sitten on tietysti semmoisia, jotka hakee koko ajan elämässä jännitystä, mutta sanotaan, että yleisesti ottaen ihmiset hakee semmoista tiettyä tasapainoa elämässä. Harjapakalla kuolemanpelkous, varmaan se on voi myöntää. Petteri sanoi, että kyllähän me kaikki tiedät, että TPS vie mestaruuden tänäkin vuonna. Pete, sori, että mä nauran, mutta tämä on semmoinen tilanne, että ei tiedä itkeäkö voisi nauraa, kun tulee kommentille, niin nyt se tuli näköjään naurureaktio näitä. Joo. Psyko sanoo, että simulaatiossa on virhe, jos noin tapahtuu. Niin. Onko sinne simulaatio enää ohjelmoitu ollenkaan TPS-voittoa? Mä oon sitä mieltä, että Jokerit voittaa tässä lähivuosina mestaruuden. Miltäs tämä kuulostaa? Tuliko Petellä nyt tähän itku vai nauru, kun mä sanoin, että Jokerit voittaa muutaman vuoden? Harjapökan mielestä IFK. No ei noista kumpikaan oikein hyvin ole kyllä pelannut. Pete nauroi itsekin, mutta tuossa uskossa on hyvä elää. Niin. Taustat ei ole ajatellut muutamaan 10 vuoteen kuolla, kuka ajattelee kuolevaa. Niin monethan siis vanhemmat ihmiset lukevat noita kuolinilmoituksia lehdestä ja niin edespäin. Se on kai semmoinen, että katsotaan, onko siellä jotain koulukavereita tai muita. Ja periaatteessa, jos Taimnes säkin olet kuullut kirkkoon, niin silloin sä oot ajatellut jo kuolemaa, koska maksat kirkollisveroa, että saisit hautakiven hautausmaalle. Tämä on tämmöinen oma juttunsa tämäkin. Syko sanoi, että kyllä se Ilveksen pitäisi olla vaikka vähän kääntää veistä haavassa. Kukas muuten voitti runkosarjan? Eihän se ollut Ilves, oliko se Kalpa? Miten se muuten meni? Itse voi yhtään nyt tuosta tietää. Ei se Kalpa ollut. Mikäs se oli sitten? Mikä voitti runkosarjan? Ai Lukko voitti runkosarjan. Joo, se ei vissiin pelaa sitten nyt vielä ollenkaan. Mä en tiedä, miten noin menee noin karsinnat. Pete, sä oot kiitosrauta. Vanhemmat ihmiset lukee kuolinilmoituksessa paikallisesti. Tämäkin vanha Pete jo vuosia lukenut. Ai saatana Pete, nyt se sai tuosta aseen meikäläistä vastaan, kun mä sanoin, että Pete on niin nuori mies vielä, niin nythän jumalauta se vetäisi multa maton alta toi. Miksi mä menin tänne nyt sanomaan tän? Ai jumalauta. Joo. Ensimmäisen jälkeen 1-1 tilanne tuolla SHPK ja pelissä. Katsotaan nyt tuleeko tuosta muutama pelimerkki sitten.
Jos Jokereilla on seuraava peli. 19.3. eli huomenna. Korva tarkkana kuuntelin. Jokas Pete Kemissä on kevään merkit ollut. Nyt haluan lämpimiä päiviä. Tämä viikko vissiin on pitkin Suomeen niin aika lämmin. Pohjoisessa ihan taisi olla jotain pakkasia, mutta kyllä se kevät tästä tulee taas. Tämä on ollut jollain tavalla raskas tämä talvi. Ja sanotaanko näin, että ehkä se on siinä ollut, kun on tottunut aina alkuvuodesta käymään Espanjassa auringossa. Nyt sitä ei ole ollut ja sitten ei ole tullut käytyä solariumiskaan ja aika pilvistä ja tuommoista ollut, niin omalla tavallaan se on vaikuttanut, että tämä talvi on tuntunut erityisen pitkältä. Vaikka nyt täytyy tätä lumivuorta ollut ja muuta, mutta Taimisoit, että rautarunnari alkanut pelaamaan, oli pitkään kai pelaamatta. Niin joo, kyllä tämä vieläkin on aika harvinaista herkkua. Tänään tuli vaan semmoinen ajatus, että mä laitan jääkiekkoon tänään tiistaipäivän kunniaksi pientä jännitystä. Eli 5 euroa törsäsin tuohon peliin ja katsotaan miten siinä käy. Sitten taas jos tulee niin kuin, että ässät sattuisi voittaa, niin sitten ei tarvittaisi vähän aikaa miettiä näitä, mutta jos toi HPK vieten, niin periaatteessa saattaa olla, että teen jokeripeliin myöskin jonkun asteisen liikkeen. Mitä se aamulla oli pakkasta, nyt on +4. Joo, ja me ollaan maaliskuun puolen väliin, kohta huhtikuu. Kyllähän tuo kun kävelee, niin linnut sirkuttaa, että siellä jo no periaatteessa variksilla taitaa muuten olla jo aika pitkällä nuo kosintamenot ja pesät. Kun mä muistan aikoinaan pentuna, kun tuli variksen poikasi haettua lemmikiksi, niin toukokuun alussa niitä piti hakea, että sai kiinni ne vielä. Eli toukokuun, periaatteessa monesti jo huhti-toukokuun vaihteen jälkeen, niin siinä maini piti hakea niitä variksen poikasia, jos ne ei enää kiinni saada. Eli ne oppii aika nopeasti lentää. Ja nyt kun on ollut näin leuto talvi, niin se vie aikaistaa sitä. Mutta joo, pentuna tuli haettua jokunen variksi. Yksi oli meillä monta vuotta. Se oli sitten niin kuin semmoinen lintu, että se oli poikainen, sitä ruokittiin ja temppuja teki ja muuta. Ja se sitten sai kyllä vapaasti lentää ja se häipyi välillä, mutta sitten meni niin kuin vuosikin ja sitä ei näkynyt, niin sitten yksi kerta se oli siellä raakkumassa ja odottamassa ruokaa. Mutta sitten se häipyi kun se löysi puolison itselleen. Eli variskin muisti vuoden verran sen paikan, missä se oli kasvanut, mutta sitten se luonto vei mennessä. Ei ole västäräkkiä näkynyt. Västäräkistä vähäsen, mutta se on kesän merkki toi västäräkki. Kiurusta, en ole kyllä kiuruakaan näistä. Tuliko ne varis näyttää puolisoansa? Mä en osaa 100 varmasti sanoa. Saattaa olla kyllä näinkin, että mutta kun eihän sitä tiedä, kun nuo variksethan on parvilintu. Eli kun yleensä niitä variksia siinä pörrässä ympärillä, niin saattoi muuten olla, että se kävi näyttämässä, mutta se tuli niin kuin hyvin tottuneesti siihen paikkaan, missä se oli, Joo, hauska juttu sekin oli aikoinaan se variksen poikainen, mikä sitten sai itse opetella lentää ja se ei heti lähtenyt minnekään, mutta sitten kun se häipyi, niin se oli varmaan vuoden verran pois ja sitten se tuli näyttäytyä ja sen jälkeen ei näyttäytynyt enää. Tai en ainakaan huomannut, mutta voihan se olla, että se siinä, eipä noita variksia sitten enää erota, kun niitä ei vähän aikaan näe. Koska periaatteessa varikset on niin samannäköisiäkin, että se käytös ehkä on se, mistä sen tunnistaa, että tämä on se sama. Ei ehkä se ulkomuoto.
Kissat nyt erottaa paljon paremmin kuin nuo varikset. Varikset on kyllä aika samannäköisiä. Se valkoinen osa, siinä voi olla vähän eri kohdasta jotain tällaista, mutta tai mikä se nyt on, kun se harmaa kohta, mutta ne on muuten aika samanvärisiä kyllä. Ja variksen nimi oli Viljo. Senkin voin paljastaa. Aina tuli mieleen tuosta, kun toi Heikki Kinnunen sanoi, että onko Viljoa näkynyt, niin tuli aina tuo varis mieleen. Jaana kävi vetäsemässä viimeisen tuutin pakkasesta. Joo, näinhän se on tehtävä, jos tekee jäätelöä mieli, niin ei se lähdekö syömällä jäätelöä. Ei siinä vaihtoehtoa juurikaan ole. Ja nyt tässä on vähän huono istua kyllä. Pitäisikö mun lähteä tästä, katselemaan teksti-tv:stä, miten edistyy toi jääkiekko. Ja sitten mun pitää lähteä pyykit pesukoneesta laittaa kuivua, että saa aamulla puhtaat kalsarit. Toki onhan mun nytkin puhtaat kalsarit, kun mä kävin saunassa äsken, mutta ei sitä tiedä, mitä yöllä tapahtuu. Onko ne aamulla vielä puhtaat? Eihän sitä osaa tässä kohti sanoa. Se selviää aamulla, niin hyvä olla varuiksi parit pestyt housutkin. On jänniä aikoja. Eli niin tunnistaa lentävä jäniksen kotka. Kiitos erittäin paljon. Kiitos livestä. Joo, mukavaa tiistaipäivän jatkoa. Ja mä lähden tuosta ottaa pyykkejä pois koneesta ja pistän ripustanne. Ja palataan taas asiaan jossain kohti. Tämä oli tämmöinen ajanvietto-live. Se kivasti meni teidän kanssa aika ja kiva oli keskustelu ja positiivinen fiilis kaikille. Kevät jatkuu ja kesä koittaa.